Moro! Mä pyöräilin Rovaniemeltä Egyptin pyramideille vastaavan kilometrimäärän ja nyt mä juoksen samaa reittiä takas Rovaniemelle. Me ollaan tällä hetkellä edetty Albanian Tiranasta noin 37 kilometriä jonnekin pikku maaseutukylään ja tänään jatketaan vähintään 30 kilometriä eteenpäin. Tervetuloa mukaan! No niin, nyt on matka taas aloitettu. Alku oli taas tosi haastava, mutta sit kun kone lähti käyntiin, niin alkoi hyvin kulkemaan. Ruoan syöminen ja veden juominen on tällä hetkellä meikäläisen reissun ykkösprioriteetti, koska se on ainoa, mistä meikäläisen kone saa polttoainetta, jotta tää äärimmäisen rajun reissun toteuttaminen on ylipäätään mahdollista. Urheillessa me menetetään tosi paljon elektrolyyttejä hien mukana, ja elektrolyytit on just niitä, mitkä sitoo sen nesteen keho. Elektrolyyttijauheena mä käytän tällä reissulla Dominus Nutritionin Firmitasta, mikä on esimerkiksi SM-liigan ykkösjoukkueen eli Kärppien virallinen nesteyttäjä. Tauon jälkeen kulki taas tosi hyvin, kunnes nilikka alkoi sattumaan aika paljon. No, ei siinä auta itkut markkinoille, joten Dominusta vaan lärviin ja takas tien päälle. Toi koira meinasi hyökätä. Ja näin pitkän juoksupäivän jälkeen pääsin vihdoin perille. 30,04 kilometriä. Nyt otetaan vielä rauhassa ennen kuin aletaan nostaa näitä kilometrimääriä. 3 tuntia 38 minuuttia, siitä 15 minuuttia taukoa. Syke 142 keskimäärin, maksimi 177. Tuossa loppua, kun vähän mennäsi innostua. Värreilu 3000 kaloria palo ja sitä rattaa. Päivä numero 2 comebackin jälkeen completed. Jos sä haluat testata Dominus Nutritionin elektrolyyttijauheita tai muita tuotteita, mitä heillä on, niin koodilla Topias20 saat 20% alennusta osoitteesta www.dominusnutrition.fi. Me lähdetään nyt syömään ja nähdään huomenna.